Sunnuntaina 19. huhtikuuta Jorma Latvakokko haastattelee Manne Tilliä, syntynyt 15. marraskuuta 1913 Vehkalahden Onkkamaa. Muistaa, mitä muistaa. No, 13 olette syntynyt. Työ itse käydä sotaväen nyt sitten hyvissä ajoin ennen. 34 ja 5. Just. Olitteko työ suojeluskunnassa ennen sitä sotaväen? Oli. Aha. Minkälaista se suojeluskuntatoiminta siellä Onkamaalla on? No se on nyt sellaista sunnuntaista harjoittelua. Sunnuntaisin oli joskus harjoittelua. Kuinka iso osa ihmisistä kuulusi? Suojeluskunta? Niin. No kyllä siellä Onkamaan nyt miehistä niin hyvin suuri osa. Just. Joo. Oliko paljon semmoista vastakkainasettelua, että olisi ollut ihmisiä, jotka oli kovasti vastaan? No siellä on, se on maalaiset, kyllä siellä on vähemmän seurusta. Joo. Ei siellä paljon sitä ole. Joo. Ja täällä ilmeisesti sitten kaupungissa enemmän. No tietysti täällä on enemmän. Joo. Ja sitten lähempään kaupunkiin näissä kylissä. Niin. Sivatissa ainakin tuntuu olleen. Ja koulussilla. Joo. Oliko siihen joku syy, minkä takia just näissä kylissä? Kai se oli siitä, mikä se nyt on, vapaussota vai mikä. Joo, että ne tuota, just että jos puhutaan vaikka, toiset sanoo vapaussodaksi, toiset sisällissä niin. Kuka miksikin, mutta kyllä. Siitä ilmeisesti oli jäänyt sitten semmoista vastakkain. Siitä sitten oli jäänyt sellaista. Joo. No entäpä sitten, siinä suojeluskuntaa väen joukossa oli varmaan semmoisiakin, jotka oli IKL:n jäsen. Oliko siellä? Oli siellä muutamia, mutta ei siellä paljon niitä. Joo. Ne oli kyllä innokasta porukkaa sitä toimintaa harrastaa. Mutta siellä on vähemmän. Joo. Niitä ei monta ole. Just. No miten sä sitten, kun sanoitte, että oli vähemmän, niin eikö se IKL sitten niin kuin vedonnut suureen yleisöön? Eikö se oliko? No se ei ainakaan siellä Onkamaalla. Joo. Ne on melkein maalaisliittolaisia suurin osana luulisin. Joo. Siitä on IKL-läisiä joitain vasemmistolaisia, mutta niitä oli vähän. Niin. No silloin suojeluskunnassa, niin se oli lähinnä juuri niin kuin sanoitte, tämmöistä sunnuntaihommaa. Ja no melkein se on suurin osa sunnuntaihommaa. Joo. Oliko se Onkamaan suojeluskunta tämmöinen jalkaväkisuojeluskunta? Oli. Joo. No sitten te kävitte sitä asevelvollisuutta, niin puhelimessa kerroitte, että olitte rankissa. Rankissa? Just. Joo. Siellä minä palvelin suurimman osan siitä lopussa, vähän aikaa oli hankissa. Just. Eli se oli sitten, teidät koulutettiin tykkimiehistöön. Ja minä olin mittaus. Joo. Porukassa. Just. Joo. Ja minkälaista se koulutus oli siellä rankissa? No, kyllä se on vähän rankkaa. Niin. Siihen aikaan ei siellä ollut mitään. Tykkimiehellä paljon sanomista. Niin. No, silloin taidettiin simputtaa ja kyllä. Jos sieltä löytyi tupakan matsakin pihalta, niin se käytyi hautaamassa siellä Etelä-Kärrös mereen koko porukka. Jaa, minkälainen operaatio se oli sitten? No, ajattelin, minkälainen se on, kun otetaan kämpästä porukka kasaa ja sitten kävellään tuon lähemmän kilometrin Etelä-Kärrös ja hautataan mereen. Joo. Se oli semmoinen seremonia. Se on sellainen. Joo. Muistatteko mitään muuta semmoista tapauksista? Mä olen kuullut kaikenlaisista hammasharjallisuussa ja mitä. No en minä oikeastaan sellaista muista. Joo. Tietysti ja nyt on. Muistan sellaisenkin tapauksen, kun minä olin päivystäjänä, siitä on upseeri. Joo. Päivystä upseerina, niin enkös minä käynyt sänkyyn ja nukasin siihen. Joo. Se tuli herättämään. Puhutteliko se rumasti? No, se vei ulos ja se on nyrkkeilijä. Pyysi, että nyrkkeilijä vähän mies on, en minä siihen ollut. Joo. Mutta se meni sen näköisenä, siitä ei sen enemmän.
Joo. Joo. Muistatteko nimeä? En minä. Joo. No ei se. Ei se. Muistatteko ylipäänsä siltä ajalta kouluttajien nimiä tai päälliköiden nimiä tai varusmies? No tämä nyt on kersanttina silloin tämä Mäkeläinen. No niin just. Joo. Siitä oli siellä ollut Pentikäinen ja... Joo. Siitä Luski oli koulutusupseerina, se on Vänrikkinä silloin. Ja... Oliko se varusmies vai... Oliko se varusmies vai vakinaisen? Se on vakinainen. Just. Joo. Se oli armeijan. Joo. Ne vakinaisen väen ihmiset siellä rinnakkeella, hehän asu siellä myöskin. Joo. Oliko siellä perheet kanssa siellä? Oli. Just. No he olivat tietysti varusmiehiin nähden herroja ja hidakkoja silloin. Kyllä ne oli. Niin kuin vähän asiaan tietysti kuulukin. Joo. Joo. No onko teillä siltä ajalta mitään semmoista yksittäistä tapahtumaa tai asiaa? Oliko siellä, että tapahtuiko mitään onnettomuuksia tai jotain? Ei siellä silloin varmasti mitään onnettomuutta. Joo. Ja siellä piti nyt sitten se asevelvollisuus Lusia ja sieltä... Te sanoitte, että pääsitte Haminaan sitten lopuksi. No minä pääsin minä helmikuun 16. päivä, ei helmikuun, kun huhtikuun 16. päivä pääsin siviiliin, niin minä joudun Haminaan ehkä helmikuun. Joo. En muista vaan. Just. Mutta hiukan ennen kuitenkin. Joo, ennen kuitenkin. Haminaan minä siviiliin. No mitä työ siellä Haminassa teitte? No siellä on sitä... Harjoituksiahan siellä oli oikeastaan. Oliko Haminassa joku esikunta? Tai? Oli. Just. Te olitte tykkimies. Joo. No, te kotiudutte 35. Joo. Ja menitte sitten kotiin vai töihin? Kotiin miemme. Joo. Meillä on maalaistaloja. Just. Sinnehän minä... Olitteko työ sen jälkeen vielä siinä suojeluskunnassa? Olin minä sotaväessä. Just. Joo. Miten se siellä suojeluskunnassa, kun välillä kävi sotaväessä, niin muuttuiko se asema siellä suojeluskunnassa jotenkin? Tai vaikuttiko suojeluskunta sitten toisaalta siihen asevelvollisuuden käyntiin? Ei se... Ne on niin kuin erillisiä asioita. Ne on ollut tavallaan eri. Just. Ei ne siellä joku pääsi kuntoutuslomalle kohta sinne menon jälkeen, joka on suojeluskunnassa. Joo. Nähtävästi niin on ollut niin sotilaallinen. Niin. Olisi päässyt. No sitten meni muutama vuosi ja talvisota alkoi lähestymään. Tai heistä silloin tiedetty, että se talvisota oli. Mutta minkälaisia ne sodan... Olitteko sitä linnoitustöissä? En ollut. Minä kävin 39 kesällä reservin kertausharjoituksessa. Ai jaa. Missä ne oli? Rankissa. Aha. Mitä siellä tehtiin silloin? Jaa. Siitä minä nyt. Kai se on sitä kertausharjoitusta niin kuin joo. Mutta se ei sen paremmin jäänyt mieleen sit, mitä se oli. Ei, ei siitä sen joo. paremmin jäänyt. Just. Sellainen yksityiskohta nyt niin. jäi, kun mien nimikään muista, mutta siellä oli yksi, se oli Vänrikki tai luutnantti, se voi olla luutnantti. Joo. Joka haki meidät Haminasta laivalla. Joo, Tervasaareltako? Joo, just. Nähtävästi. Joo. Ja sinne kertauskautta. Niin. Ja no, siellä on sitten toiset vähän enemmän hiprakassa. Mm. Siitä on... Siinä on siitä yksi mies, joka ei tunnustanut, että hän on humalassa, kun ne uhkaa sotaa. Joo. Niin sit kun... Ja ne ei voinut näyttää sitä toteen, että se on humalassa. Joo. Sitten kun oltiin Rankissa, niin se, joka meidät haki, niin se keräsi meidät riviin. Joo. Ja siitä otti sen miehen siihen eteen ja sanoi, kattokaa nyt, tässä on se herra. Niin.
joka ei myönnä ollensa humala. Mutta siitä ei sen kummempaa tullut. Eihän siitä sen. Joo. En mä muista ainakaan, että siitä mitä on. Joo. Olis hän jotain näitä paikallisia, tietysti kun Haminasta oli kanssa. Sitä minä en muista, mistä se oli. Joo, lukassa. Just. Ei se ole jäänyt mieleen. Mutta muistatteko sitä kertausharjoituksesta? Tuntuko silloin, että sinä niin kuin varauduttiin jotenkin siihen sotaan? Tai? No, en minä sitä. Ei se sellaista. Joo, se oli vaan ihan tämmöinen. Se oli ihan normaali kertausharjoitus. Mutta siitä ei sitten kauan mennyt, kun rupesi niin kuin tuntumaan kai siltä. Että... No, lokakuussa joskus. Olisiko se on tuolla 14. päivä vai mitä niin lähdettiin. Eli se oli tämä YH sitten? Niin. Joo. Ja miten se käytännössä tapahtui? Se, minne saitteko te kutsun kotiin sitten? Kyllä. Joo. Ja mitä sinne piti ottaa mukaan? No, ei sinne oikeastaan muuta. Sanottiin vaan, että pitää tulla, mutta... Joo. Mutta sitäkään minä en muista, että menen ja siviilivaatteissa vai niin suojeluskunta. Joo. Teillä oli suojeluskunta varusteet tietysti olemassa. Oli. Joo. Kiväärin. Joo. Oliko ne omat vai suojeluskunnan? Ne on suojeluskunta. Just. Kiväärikin oli suojeluskunta. Joo. Just. Mutta YH:hon kuitenkin menitte. No se on pakko lähteä. Joo. Minnes Haminaan ensin? Haminaan. Minnes siellä? Tuolta sieltä mentiin. Mutta minne siellä Haminassa? Minne te kokoonnuitte, muistatteko? Mitenhän tolennat on? No ei se tärkeä maa vaan. Niin se voi olla, että me kokoonnuttiin sinne nykyiselle puistopalle. Niin, silloin sille suojeluskunta. Joo. Joo. Mä luulen, että sinne kokoonnuttiin. Joo. Ja sitten sieltä mentiin laivaan ja laivalla mentiin Tammi. Joo. Ja sieltä siitä ilta pimiällä ulkotammi on. Siinä oli yksi mies moottorveneen kanssa ja se vie löksy. Se meni toiselle puolelle saasta. Joo. Ulkotammi. Just. Siellä oli heti pyssymies huutamassa tunnussanaa. Joo. Joo. No silloin oli kuitenkin tai sanotaan ainakin reilusti syksy. Ei nyt menikin vitaa. Tämä oli tämä, mitä vielä puhuin siitä niin, ulkotaan. Niin. Se oli 38. Ai jaa. Silloin Tsekkoslovakia riisimaa. Oliko silloin joku tämmöinen ylimääräinen? Se oli sellainen rannikon varmistus. Just. Joo. Se oli 5 vuorokautta silloin siellä. Oliko sekin kertausharjoitus vaan ihan vai ihan tämä? Oli ihan. Ei kun se oli ihan... Rantikko varmista. Just. Lähdettiinkö sinne suojeluskunnan puitteissa vai sotaväen puitteissa? Minä luulisin, että sotaväen puitteissa. Joo. No siitä ei sen kummempaa tullut. Eihän siitä mitään tullut. Minä 5 vuorokautta oltiin ulkotammiossa. Ja... Joo. Oliko siellä iso porukka? Ei meitä nyt kovin paljon, mutta oli siellä jonkuue. Joo. Joku joukkue. Ne ei siellä ulkotammiossa ollut. Niitä on sitten tammiossa. Joo. Vissiin nyt on siellä saarissa ja usein. Mihin aikaan vuotta se oli? Se oli tuota syksyllä se oli. Joo. Mut minä et sitä muista, että... Joo, mutta ei kuitenkaan ollut, että oli kuitenkin kesäkelin tapaset. Oli kesäkeli, oli juu. Mutta tämä talvisota on lähtenyt, miten siinä sitten, tai YH-aika niin? No se on se, mitä mä äsken kerroin tässä. Niin Tammio. Ei kun mä mentiin Mustaamaan. Just Mustaamaan. Joo. No niin just. Ja 38 oli tämä Tammio ja ulkotammio. Joo. Ja sitten YH-aikan toi menitte Mustaamaan. Joo. Just. Mustamaa. No minkälainen paikka se Mustamaa silloin oli? No se on sellainen saar. Siellä oli... Olisiko se nyt ollut 5 taloa vai mitä? Joo. Siellä on asukkaat ja sitten sinne oli alettu rakentamaan nyt sotilasvarustuksia. Joo. Siinä oli tuota
Siellä oli vissiin yksi 6-tuumainen tykki ja ne sitten toisen pesää rakensi sinne. Ja joo. Siitä talven aikaan rakensi, tai syksytalvel. Niin. Tuli jotto torni ja muuta semmoista. Joo. Sinne. Joo. Ruokalaasun muu. Mutta se ei syksyllä nyt sitten mikään, se taisi olla vähän semmoinen ankea paikka. Totta kai. Niin. Niin. Ei sitä voi tiedä. Niin. Olitte sen YH-ajan siellä sitten? No olin siellä koko sota-ajan. Koko sota-ajan? Joo. No miten sitten YH-aika eteni ja rupesiko se nyt sitten tuntumaan siltä jo, että se sota tulee? Uskottiinko sen sodan tulemiseen? Kyllä sitä vähän epäisiin. Joo. No miten sitten kun se sota syttyi, muistatteko mitään semmoista, tapahtuiko sinne jotain erikoista tai mistä sen tiesi, että se sota tuli? Alko lentokoneet lentelemään siellä ja kuuluaa se ratiosta. Just. Että siitä, sehän taisi se mustamaa olla sillä lailla reitillä, että kun ne venäläiset koneet tuli, niin mitä meni sinne? No kyllähän ne siitä ympäriltä ajeli paljon. Joo. No teillä ei ollut mitään semmoista, millä niitä olisi voinut yrittää ampua? No, kyllä ne yritti niillä 6-tuumaisilla vähän paukuttaa, mutta joo. Ei ennen saanut sattua. Joo. Ne ven sentään niin etäältä ja se on kun etäisyysmittarilla, niin se suunnan ja matkanotto. Suunnan sai kyllä, mutta se matkanotto niin. On hyvin. Niin just. Ne on kuitenkin niin nopeita. Mitä? Sen verran nopeita kuitenkin. Joo. Ei siinä oikein mittarinkaan tahton pysyä perässä. Just. Joo. Just. No, että sen sodan kulkua, niin pystyttekö te jotenkin seuraamaan sieltä saarelta? Tuliko, tiesittekö te, että miten sinä no, olet? Kuuluu että radiosta. Joo. Ei siinä muuta. Joo. No, pitikö teidän sieltä linnakkeelta tehdä jotain partioita tai mitään tämmöistä? Kyllä ne teki. Joo. Itse palvelussa. Joo. Mutta teille ei sitten varsinaisia semmoisia sotatoimia sattunut siellä talvisodassa? No ei siellä oikeastaan, ei sinne sellaisia sattunut. Miten naapuri vähän pommitti, kyllä se poltti sieltä yhden talon. Ai jaa, muistatteko tarkemmin sitä tapahtumaa? Miten siinä käy? En minä sitä muista muuta, mutta pommi sattui yhteen taloon ja se palo. Just. Tuliko siinä tappioita? Sitä mieltä. Joo. Talvisodan loppuvaiheessa olen ymmärtänyt, että Mustamaan linnakkeelta ammuttiin venäläisiä sinne jäälle jonnekin tykeille. Venäläiset yrittikö ne Virolahdelle vai minne päin? Muistatteko te semmoista, että sieltä olisi ammuttu niillä isoilla tykeillä? Kyllä ne sieltä ampui, mutta minä en niin tarkkaa sitä enää ole. Joo. Joo. No talvisota sitten loppui. Jäikö siitä mitään mielikuvaa, miten se rauhan tulo tuli taikka koettiin tai näin poispäin? No kyllä, siinä sen verran jäi, kun tuli tietoon ne rajat, niin kyllähän ne. Siellä on paljon virolahtisia. Joo. Kyllähän on aika tuskas. Niin varmasti. Joo. Joiltain jää koti sitten sinne toiselle. Joo. Niin siellä on paljon sellaisia, joita jäi koti. Joo. Pääsikö ne hakemaan sitten kotoaan tavaroitaan vai miten siinä kävi, kun ne oli siellä mustassa maassa? Sitä minä en muista. Joo. No sitten, miten pian teidät laskettiin kotia sieltä? Pääsittekö te vielä jäitä pitkin vai tulitteko veneellä pois vai? Laivalla tultiin. Se oli ehkä, olisiko toi ollut huhtikuun lopun? Joo. Kun minä pääsin sieltä. Minä pääsin niin kuin ensimmäisten joukossa, koska minulla oli perhekokoon ja teillä oli perhe siinä vaiheessa jo? Mulla on vaimo ja tytär. Just. Ja tota ja siitä on vähän, vaikka ei paljon ollut, mutta vähän sen maata, että nähtävä sen takia siitä. Joo, joo. Ja työ sitten rupesitte niin kuin rauhan hommiin heti. No, käsi. Joo. Ansiotöihin vaan. Ei ilman muuta. Niinpä. Ja sitten meni taas vuosi. Muistatteko sitä välirauhan ajalta mitään sen kummempaa? Olitteko te suojeluskunnassa silloin?
Jatkuuko se välirauhan aikainen suojeluskunta? Ei se varmasti. Ainakaan mitään harjoituksena. Joo, just. Sitä oli jo sodassa. En ainakaan muista, että olisi ollut mitään se. Joo. Siitä oli mitäs toi nyt olisi ollut? Se on sitten välirauhan aika kuitenkin, niin meillä oli pitkällä Koskella semmoinen viikon kurssi. Ai jaa. Konekiväärin käsittely. Joo. Se, just. Koska me siirrettiin siitä tänne rajalle maavoimille. Että niiden jatkosodan aikaan sitten enää just. No se konekiväärin kurssi oli, muistatteko mitään yksityiskohtia siitä? Miten, oliko se isolle porukalle se kurssi? Kyllä se oli jonkun verran porukkaa. Se oli... Missä se järjestettiin? Mitä? Missä se järjestettiin? Pitkänkosken kansakoulu. Just. Tai talolla. Minä en muista kumpaa. Joo. Ja... Kyllä se voi olla koulu. Eli siellä ainakin nyt sitten tuvan täydeltä kymmeniä ihmisiä varmaan. Oli varmaan. Joo. Ja siellä ihan käytännössä opetettiin, kuinka konekivääriä käsittää. Joo, kyllä. Ammuitteko te myöskin sitä? Enpä sitä ammuita. Just. Kuka sen piti? Oliko se suojeluskuntajärjestö, joka sitä piti, vai sotaväki? Minä en tuota muista, mutta olisiko se ollut suojeluskunnan vai oliko se armi? Joo. Sitä minä en muista kummankaan. Muistatteko, kuka siellä toimi ohjaajana? Tai en minä sellaisia. Just. No sitten te kävitte sen kurssin ja miten se on välirauhan aikana, minkälaiset ne mielialat on? Oliko se... No ei siinä oikeastaan. Uskottiinko rauhaa vai tunnettiinko, että sota on tulossa taas vai miten? No se on tuolla erilaista. Epävarmaa. Joo. No työ, kun siellä lähellä rajaa kuitenkin elitte, niin puhutaan paljon niistä rajaloukkauksista ja lentokoneista ja tämmöisistä. Ja molemmin puolin kai suomalaisetkin kävi sillä toisella puolella. Onko teillä siitä mitään kokemusta? Ei mulla ole siinä mitään. Joo. Ja teitte... Mitään muistia. Joo. No silloin jatkosota sitten alkoi lähestymään. Missä vaiheessa teidät kutsuttiin uudelleen sotaväkeen? Se oli juhannuksen maissa, mutta en mä muista varmaa, että mikä mut se oli, päivä. Se oli kuitenkin ennen kuin sota syttyi. Vai oliko se sota jo syttynyt siinä vaiheessa? Se voi olla, että se on alkuaikoihin. Joo. Ja minne teidät kutsuttiin? Minne teidän piti mennä? Säkäjärve. Ahaa. Niin. Muistasin, että se on Häkäjärvi. Joo. Lähtikö teitä isompi joukko siitä Onkamalta? Vai olitteko te yksin? Mä olin silloin jo Pyhällässä. Aha, just. Mutta siitä ympäristöstä, niin lähtikö sieltä muita vai? En mie sitä muista oikein. Tämä on enemmäksi se kaartin miehiä. Joo. No siellä kun sitten kokoonnuitte siellä Säkäjärvellä tai siellä suunnalla, niin miten se niin kuin tapahtui? Vietiinkö teidät sinne vai menittekö te omalla kyydillä vai miten? Minä luulisin, että minä mentiin, minulla on polkupyörä mukana, että minä menin polkupyörä. Joo. Ja siellä oli sitten ne rajalinjapunkkerit ja niissä me siitä asuttiin. Että olitte siinä niin kuin salpalinjalla? Joo. Muistatteko te muuten sitä salpalinjan rakentamista? Eikö sitä siinä teidänkin kulmilla jossain rakennettu? Kyllä rakensi. Turkiallahan oli ne kiviestet ja kaikki. Minäkin olin yhden viikon siellä töissä. Joo. Just ennen sitä lähtöä sinne. Joo. Minkälaista hommaa? Tehtiinkö siellä niinku... Se oli ihan palkkatyötä. Se oli palkkatyötä. Just. Valtiomaksupalkka. Joo. Kukas siellä oli niinku päällysmiehenä sitten? Hei, mies sitä. Joo. Mut
kiviestettä pystyttämättä. Joo. Miten se käytännössä tapahtuu? Eikö ne ole kamalan rankkoja ne kivet käsitellä? Millä kyllä kanssa? Ne rankkoja on. Mutta sitäkään mä en oikein muista, että miten ne vei ne. Joo. Kalliostaan ne niitä lohkoja. Joo. Siinä linjalle vei. Kai siinä jotain konevoimaa oli, mutta... Joo. No olitte kuitenkin siinä mukana. Niin mä olin 5 tai 6 päivää. Joo, just. No en minä muuta ollut siinä. Joo. Ja sitten ne oli sentään sen verran, kun ne oli siellä Turkialla ja se linja ja minä asun Pyhällöllä taas tämän niin kuin eteläpäästä niin. Enemmän. Niin. Siinäkään mielessä. Joo. Se ei ollut niin lähellä. Entäpä se linnoitusväki? Sehän on varmaan aika railakasta porukkaakin sitten. Kun... No se on sellaista niin kuin tavallaan porukkaa. Niin. Joo. Oliko siellä levotonta kylällä sitten, kun oli paljon porukkaa? No ei se nyt sen levottanutkaan. Joo. Ainakaan Pyhällölle saakka vaikuttaa sitä Turkia. Joo. Niin. Ja siellä tehtiin tosissaan töitä. Että se... Kyllä se työtä on. Jos. No tosiaan sitten se jatkosodan alku, niin... Oliko se sitten JR4, mihin te menitte? Kyllä se sitä varmasti on. Muistatteko henkilöitä, ketään nimiä, päälliköiden nimiä tai komentajan nimiä? Tai... Ei ne. Ne oli ihan nimiä. Joo. No te olitte käyneet sen konekiväärikurssin, niin joudutteko te konekiväärihommiin? Joo. Mikä se teidän tehtävä oli? Tuota... Ja olin konekivää rampia. Just. Ja olitte sitten pitkään siinä salpalinjalla sitten? Sitä minä en muista, että miten kauan me oltiin. Mä olisin jonkun aikaa. Joo. Siinä on vielä toi, niitä kaikkia muista. Mm-hmm. Me oltiin siellä riivitetty pitkin etulinjaa. Joo. Naapurinkaan nenät vastakkain, siinä ei ollut niin ei mä heti siitä lähti. Ne hajotti meidät sinne, niin mä tosiaan kauan oltu siinä punkkeralueella, kun ne hajotti meidät sinne pitkin rajaa. Joo. Siellä oltiin siitä vartiossa. Oliko siellä venäläinen vastassa? Oli. Ahaa. Eikä ollut kovin etäälläkään, mutta ei kumpakaan ampu. Työ näitte toisenne kuitenkin. No ei ja se on mettä väli, niin joo. Ihan näköyhteydellä se on, mutta ei siinä 100 metriä varmasti väliin. Just. Mutta siinä ei sitten kuitenkaan rähjetty sen kummin. Ei, joo. Ei siinä ollut mitään. Joo. Ja muistan senkin, kun tuota, se on ollut, mitähän paikkaa, se on Lylämaan ja Miehikkälän, se on Miehikkälän puolta. Joo. Niin tuota, kun meillä on pyörät siellä mukana, niin mökki oli ja herra kotona, niin saatettiin sillä viisi, että yksi mies porukasta joskus lähti. Joo. Aamun 4 aikaan, kun päivä valkeni, niin silloin pyörän selkä ja illalla 10 takaisin. Oliko se luvan? Kotoon piti käydä. Oliko se luvan perästä vai? Ei kauan. Vähän niin kuin punttaamista. Kyllä se punttaamista. Mutta ilmeisesti ne esimiehetkin sen... Niin kuin ties, että sitä tapahtuu. No kyllä ne sen tiedä. Joo. No hyvät aikaa sentään oltiin siitä siellä. Joo. No siellä ei sitten sen kummasempaa tehty, että se oli... Ei siellä ollut mitään sen kumman. Joo. No mitenkä se tilanne siitä sitten kehittyi? Te läksitte johonkin päin siellä? No me lähdettiin sitten tänne. Naapuri lähti jältä karkuun ja joo. Me tultiin tänne pikkuhiljalleen aina. Minnes mä nyt siitä. Mutta oliko se siitä samasta paikkaa, missä te olitte niin kuin siinä linjassa, niin vartiot, että lähdettekö sitä siitä sitten eteen? Siitä mä lähdettiin. Just. Pitikö sitä ihan siinä riidellä sitten venäläisen kanssa vai menikö se niin kuin suoraan? Ei. Minä muistan, että se meni ihan
Ne lähti eteen, mä sit lähdettiin perään. Joo. Minkälaista se sinne perään puskeutui? Se aika semmoista niinku hirvittävää hommaa kun... No mä mentiin... Ei siinä oikeastaan, mä mentiin... pitkin tietä eteenpäin. Mut ei siellä nyt oikeastaan mitään... Joo. No. Meidän kohdalla kai sitten luli jo. Just. Eli teille ei sit tullut mitään tappiota kai tämmöiseksi? Ja ainakaan meidän kohdalla. Just. No kun te olitte konekivääri ampuja, niin pitikö teidän kantaa sitä konekivääriä sitten? Ei. Sitä mä en oikein muista, että miten ne kulki mukaan. No sitä ei tarvinnut kantaa kuin? Ei tarvinnut. Sen varmaan muistaa, se on sen verran raskas peli. Joo, kyllä se niin. No te ette sitten sillä konekiväärillä siihen mennessä ole paljon ampunut tai ampuneetkaan? Ei mä paljon. Joo. No mitenkä se siitä sitten menitte eteenpäin ja eteenpäin? Muistatteko yhtään paikkoja tai mitään semmoista tapahtumaa? Menittekö te Vuoksen yli? Ei, mä sinne saattanut. Just. Ei, mä mentiin tänne. Viipurilahden rannan. Ei sinnekään. Aha. Viipuriin kohti. Mikäs siinä tuo... Mikäs pitää siinä on miehittää? Miehikkälästä kun lähdetään tuota rajalle päin, niin mitäs siellä sitten tulee? Siinä on Jääski, on, se on vähän ylempänä vissiin. Se on ylempänä, niin mä sinne saattaa. Hitto, kun on niin lepohmattu. Miehikkälä, Säkkijärvi. Säkkijärvi meni. Aha, just. Ja tuota, kyllä se jossain vaiheessa oli vähän... Täällä on rajalinjalla taistelua, mutta mä en oikein sitä muista, että me oltiin linjassakin jossain, mutta tuota, se on sellainen hämärä juttu, että mä oikein muista, miten se on. Oltiin sellaisessakin paikassa jossain vaiheessa, ennen kuin mentiin Säkkijärvelle, että jouduttiin konekivääriasemissa olemaan ja ampumaakin vähän. Joo. Mutta ette muista esimerkiksi nähneen, että vihollisia paljon? Ei siinä nähty. Joo. No mitäs siellä Säkkijärvellä sitten? Menitkö sitten ihan Säkkijärven kylään? Mentiin ja sieltä... Mitenhän toi on? Me mentiin varmasti... Se on se, onko se Vilaniemi? Joo, se on Vilaniemi on kyllä. Joo. Ja siitä laivalla, siinä on siitä salmia. Joo. Siinä oli joku... Niemi. Joo. Ja mä muistasin, että mä mentiin sinne. Saiko siitä ihan rauhassa mennä yli? No, kyllä siitä voi, ei se. Mutta teitä ei ammuttu siitä? Ei se. En mä ainakaan muista, että se olisi meitä hätistellyt. Joo. No te menitte yli sinne toiselle puolelle. Minkälainen vastaanotto siellä on? No siellä on. Se on se naapuri jo siellä saarissa, se ei ollut rannikolle. Just, just. Silloin kun mä mentiin sinne. Joo. Se oli joku, mä muistan, oliko se Mannojan kylä vai mikä se on. Niin. Se on Pullinniemi vissiin, minne mä menin. Just, semmoinen siellä on, tää on niin. No juu. Harva kartta, tästä ei näe, mutta Pullinniemi on siinä. On joo, ja siihen mä mentiin ja yli laivankaan ja joo. Sinne. Majoitti meitä sinne pitkin rannikkoon. Joo. Oliko siinä sitten joku porukka koko ajan menossa sinne teidän edellä, kun te saitte olla suhtkoon rauhassa? Kyllä siellä oli. Joo. Ei mä varmasti ihan ensimmäisiä. Just. Olitteko te siinä sitten majoitettuna pitkään vai läksittekö saman tien liikkeelle? Ai siellä. Kuulinniemessä. Kyllä me oltiin aika kauan siinä. Aha. No, mutta tapahtuuko sinä mitään sen erikoisempaa? Ei siinä oikeastaan mitään sellaisia sotatoimia. Niin. Kyllä mä vaikka siinä on, mä nyt muista, olisiko siinä 3 kilometriä jokin siinä saareen. Joo. Ja me etäällä siitä merenrannasta ollut. Me joo. Jututteluttu siinä ja joo. Se vielä kerran otti ja paloi. Ihan totta. Mikäslainen tapaus se on?
mitä muista muuta, mutta se kauniinasta nähtävässä sytty tulelle ja siellä meni kaikki mitä sillä kertaa teltassa oli. Ei käynyt kelleen sitten? Ei käynyt mitään. Joo. Se oli tämmöinen pieni ryhmäteltta. Joo. Eikö siinä lähellä ollut se motti, missä niitä venäläisiä oli paljon? Tuo Porlahden motti, se oli aika... Mun ymmärtääkseni siihen jäi aika paljon venäläisiä mottia. Joo, mutta ei se nyt ollut ihan lähellä. Joo. No, mites kuuluko siihen taistelun äänet, tai taisteltiinko ne lähellä, tai... No, ei oikeastaan siinä lähetty. Joo. Se on sellaista... Aika sovinnollista elämää, koska joo, siinä on sellaistakin, kun siellä oli ryssän verkkovarasto. Joo. Niin ne otti sieltä hailiverkkoja ja ne yön aikana pyyrysti siinä saaren ja tämän rannikon välissä hailiin. No niin. Sitten niitä aina paisteltiin. Sehän oli lokosaila. Se on lokosaila. Joo. Siinä oli venäläinen tehnyt perunaa niihin peltoihin ja sitä kaivettiin lumenaltakin siellä. Ja meillä oli siinä lähellä sauna ja lämmitettiin sitä saunaa ja paistettiin hailisiä siinä. Joo. Eikä se häirinnyt meitä. Me saatiin olla aika rauhassa. Joo. Puhuitte lumesta. Olitteko sitä niin myöhään, että siellä satoi lunta? Kyllä me oltiin. Silloin tuli lumet silloin. Lokakuun puolen välin. Joo. Ja ne ihan kaikki pois mennyt. Just. Mutta olitte sitten tosiaan pitkään, että kannas oli vähän niin kuin vallattu jo sitten, kun pääsit eteen. Tai siinä vaiheessa. Joo, kyllä se oli. Joo. Mikä sitten oli seuraava vaihe? Oliko se talven kokonaan siinä vai? Ei ollut. Aha. Niin sitä mä oikein muista. Ne vei meidät sinne jonnein, mutta ei me taistelu hommissa oltu silloin. Minkälainen se mieliala siinä teidän porukassa oli? Te ette kovin innostunut varmaan siihen sotahommaan ollut. No ei nyt mitenkään innostunut, mutta ei siinä nyt. Välillä on vähän riitaa, välillä ei ole. Joo. Niin kuin mies porukassa on. Niin. Oliko teillä samassa teltassa sitten ryhmänjohtaja ja niin kuin esimiehet myöskin? Olitte sitten ihan omassa porukassa? Mitenhän toi oli? Eikö teille mitään mieleen niin kuin johtajista tai siitä, miten niin kuin johdettiin? No ei siinä nyt oikeastaan. Siinä ei ollut sen pahemmin. Olhaan siellä nyt johtajia, mutta porukka. Kyllä se ryhmänjohtaja varmasti on samassa teltassa. Joo. Se on sellaista aika vapaata elämää. Mä muistan, kun siellä, kun meillä on pyörät mukana, niin me käytiin siellä kotoa. Sillä viisettä oltiin yö kotoa. Pulliniemessä pääsi laivalla sinne. Joo. Pilaniemeen ja siitä pyörällä siitä. Just. Kotiin. Ja muistan vielä senkin, kun me järjestettiin sillä viisi, että aina yksi mies korkeintaan pois, eikä aina sitä. Ja kyllä siellä kulki ne herratkin, siellä on. Saattaa olla vänrykkiäkin samassa porukassa. Siitä on vielä täällä Muuralakkossa, on tollain Muurissa. Joo. Oli vartio. Just. Niin ei ne vaan kysyi, että jos kysyvät, niin sain mennä ihan vapaasti. Ei ne ollut koskaan kieltä meitä menoa, vaikka pyörällä ajettiin siinä tosi. No jäikö teille tämmöistä sitten mieleen, siinä hyökkäysvaiheen aikanahan esiintyi jonkun verran sitten semmoista, että ihmisiä jätti sen homman sikseen ja lähti käyttämään. Sattuko kohdalle semmoista? Ei sattu. Ei meidän porukasta ketään. Joo. No teitä jonnekin vietiin sitten talven tulla tai loppusyksystä. Muistatteko minne päin? Oliko se Kannaksella vai?
Ja millä te jo vietti? Se on vähän sellainen hämärä juttu, että minä en sitä oikein muista. Joo. No mikä teidän seuraava muistikuva on? Mistä te niin varmuudella muistatte, missä te muistatte olleen seuraavaksi? No minä olin 41-42. Joo. Me oltiin jossain, mutta sitäkään minä en muista, että missä kohtaa me oltiin. Joo. Oli, minkälaista paikkaa? Oliko siellä rannikkoa tai jossain korvessa asemasotaa vai? Ei, kyllä se varmaan tuo rannikkoon me asuttiin silloin. Asutteko te talossa? Talossa. Joo. Eihän se siellä Rajajoella missään ollut eri ollut? Ei ollut. Me oltiin täällä Koivistoon. Just. Mutta Suomenlahden rannalla kuin? Joo. Sitten siihen kävi sellainen mie vähän hölmyksessä, sain kyrin siellä ja haluatteko kertoa tarkemmin? Mikä no en mä pitäisi. Se on vähän sellainen hölmö. Sattuuko joku vahinko? No meni toinen koipi poikki. Ai jaa. No, joudun tuonne Kuopion lähellä. Siellä on sellainen kuin Leväsen kunnalliskoti. Sinne. Niin kuin toipumaan vai? Joo. Just. Menikö se ihan niin kuin luu poikki vai? Luu meni poikki. Siinä. Mistä kohtaa se meni? Se meni tästä jostain. Joo. Näistä. No siihen jonkun alue tai? Ei kun... Kertokaa nyt vaan. Räjähdysraineita. Ai jaa, no työ teitte jotain paukkuja tai semmoista. Ei kun mie... Mulla oli... Voidaan me sen nyt kertoa. Niin. Mie olin ottanut nakon sytyttimen. Joo, tällaisen pienoskronan. Niin. Ja minä ajattelin, että vie sen kotiin muistoksi. Joo. Kun hän näki mulla sen kämpässä, niin ne sanoi, että se pitää viiä pois. Joo. Minä vein sen pois, mutta minä mennessään kokeilin, että onko se miten herkkä. Joo. Taukiamaan, että voiko sitä viiä. Joo. Se on vähän liian herkkä. No mites tuo kokeilit? Mä heitin sen jonneen kivijalkaa tai ja ajattelin, että mennä itse nurkantaan sen kerran. Joo. Sieltä tuli joku siru sitten. No sieltä tuli joku ja... Ei. Luun pois. Just. Mistä työ sen napun sytyttimen löysit? Siellä on sellaisia ammusvarastoja. Joo. Kerätty, niin mitä sinne on venäläiset jäänyt. Just. Olis teidän tehtävä jotenkin partioida niitä tai? No niin, me oltiin siinä rannikkovartiossa. Joo, muistatteko mitä te olisitte jotain partioita tai olisi joku linnake vai? Ei se ollut muuta kuin tavallista rannikkovartioita. Joo. No se sattui se sirpale sitten jalkaan ja teitä vietiin sairaalaan. Kyllä. No ensin tietysti JSP:lle ja niin. Siitä joku teitä puhutteli vähän rumasti varmaan. No. Kyllä, ne tukki. Joo. Mutta siitä ei sen kummempaa tullut. Vahinko mikä vahinko. Joo. No, muistatteko siitä Toipilasajasta siellä, mikä se oli, Leväsen? Leväsen Motti. Aha, sellainen nimi. Jaa. Se oli Leväsen kunnalliskoti ja se oli Kuopiosta ehkä 6 kilometriä. Joo. Jonnekin suuntaan sitä tänne. Joo. Mutta siellä minä olin sitten sen Toipilassa. Joo. Minkälaiset siellä oli haavoittuneita ja... Siellä oli Toipilaisia. Kaikenlaisia haavoittuneita. Muistatteko ketään erityisesti? No ei oikeastaan. Mitään sellaista oli poistaa. Ei jäänyt tietenkin ketään henkilöä erityisemmin mieleen sieltä. Ei jäänyt sellaista. Siellä oli yksi sellainen mies, joka piirteli. Joo. Minunkin naamasta pirskuvan sinne, mutta en muista sen. Se oli joku velli tai joku se. Joo. En mä muista sitä mistä päinkäästä. Joo. No sitten sieltä Leväsen Motista, niin minne teitä sieltä vietiin? No minä pääsin sieltä sitten sellaisena potilaana, että mulla on vielä kainalosalla.
Joo. Lomalla. Joo. Siitä olin sitäkään, en muista miten kauan, en mä kauan siinä lomalla. Mutta kotia kuitenkin pääsi. Koti pääsi. Joo. Ja sit menin sinne uudestaan. Mistä olitte lähtenyt? Niin, sillä tässä. Joo. Ja vaimo halusi lähteä katsoa sitä maapuolta sieltä, mä mentiin yhdessä. Ja joo. Siellä oli joku invaliidi, kapteen, lähetintäkapteen. Joo. Ja se olisi jättänyt minut sinne siitä vielä, mutta kun minä sanoin, että minulla on vaimo mukana, niin se laittoi tänne Kymille ilmoittaudun. Tai se antoi lomaa. Joo. Ja sitten sen loman jälkeen Kymille. Sanoitte, että tämä kapteeni oli invaliidi. Oli. Millä lailla hän oli invaliidi? Sitä minä muistan. Mä muistasin, että se luukka siellä. Just. Se oli vapaussota. Aha, invaliidi. Just vanhempi. Vanhempa mies. Joo. No Kymillinna. Joo. Mikä sellainen paikka se Kymillinna oli silti? No se on se, niin kuin sanon, kai nytkin vielä sellainen varuskunta. Niin. Oliko se joku esikunta tai koulutuskeskus tai? Sitä mä en muista, voisi jotain esikuntaa olla, mutta se on sellainen toi tilaspaikka. Joo. Mulla on sielläkin pyörä mukana ja välillä ajelin sieltä kotoa. Joo. Siitä juhannuksenkin aattoilta joudun päivystäjäksi, niin kun mä sain kaikki hommat tehtyä, niin mä sanoin aiemmin, että olkaa täällä miellä he neukkoon. Se oli juhannuksena 42. Niin. Just. Sitten tuota, aamulla menin taas herrotuksen ajaksi. Just. Tällä taas. Niin. Mut on Kymilinnasta. Silloin oli jakso ajella pyörän. Kyllä Kymilinnastakin on kamalla sentään pari kolme. Ei kun Pyhältä. Niin Pyhältä, mutta pari niin, tuntia sinne. Sama matka kumpaa. Joo. Tuli sieltä Hamminasta 4 kilometriä olen. Ainakin 15 kilometriä Hameen. Joo, mutta pari tuntia vähintään. Kyllä, sinä ei. Joo, vai sinä monta tuntia ehtiin kotona? Jään kovin kauan. Joo. No sieltä Kymilinnasta sitten? Sieltä minä joudun siitä vähän KTR-yhteen toisen kenttään. No missä se KTR-11 oli siellä? No meidän porukka oli Kuuttilahden ja Syvärin välillä. Se on niin kuin Kuuttilahden rammassa, mutta siellä Syvärin puolella ranta. Oliko se tämä, mistä sitä sanottiin, Iloinen kulma vai mikä se oli? En mietti, ja siinä on tuota, siinä Lahden päässä on saksalaisten hautuumaa, siinä on jotain 150. En varmaan muista, mutta niillä päin. Joo. Niillä suunnille jo on haudattu silloin. Joo. Saksalaisia ei ollut siellä silloin, kun teillä? Ei ollut. No miten se KTR-11, sehän oli taas ihan toisenlaista hommaa? No se on toisen ollut, tykistö on. Niin. Se on 6 tulman kenttäty. Just. Tuli patteristo. Mihin patterit siellä on ollut erittäin? Patteri oli siitä. Muistatteko patterin numero? Tai tehtävää? Mikä se teidän tehtävä on? No se on, jos tarvitsisi vaati, niin ampuu sinne. Mä tarkoitin vaan sitä, että niin olisitte tykkimiehistössä, mikä teidän niin kuin henkilökohtainen. Minä olin tuota ammusvarasto. Joo. Ja työ, olitte mukana kuljettelemassa niitä panoksia sitten. Joo. Vastaamassa. Ja kyllä. Joskus vähän joutti ampumaan paikalle. Joo. Se ammusvarasto, oliko siellä paljon ammuksia? Pidettiinkö siellä isoa määrää? No ei siinä ollut ihmeitä. Ne sitten toi jostain. Joo. Ne mä muistasin, ne on vähän sellaisia hämärin. Niin, niin. Kuinka pitkään te olitte siellä Kuuttilahdessa?
Tämä oli sitten 42 syksyä, mitä tämä nyt. Niin, juhannuksen jälkeen lähdettiin 42. No. Ja siitä mentiin suoraan sinne. Joo. Oliko se kulttilahti paikkana minkälainen? Oliko se Ei se ollut paikka ollut. Se on ollut sellainen... Vähän sinne rakennettiin kämppä, missä asuttiin siihen aikaan. Joo. Oliko se tykistö erilainen palveluspaikka kuin siitä jalkaväki? No, totta kai se on vähän helpompaa. Joo. Oliko siellä kuri erilainen tai tämmöinen? No kyllähän ne siihen vähän yritti niin kuin harjoituksia pitää, mutta eihän niistä oikein mitään. Joo. Siellä on, mä muistan sellaisenkin tapauksen, kun pitolla jotkut semmoiset normaalit harjoitukset siellä, niin eihän ne niitä pitänyt, ne laittoi yhden miehen vahtimaan sinne mettän reunaan, että kun herrat tulee tarkastamaan, niin sillä on riviika. Harjoituksia pitää. Ei siinä sen enempää. Eikö jossain vaiheessa ollut aika kova ruokapula, että muana ei ollut enää mitään mahdottoman hyvää? No se oli silloin 42 talo. Joo. No miten se käytännössä näkyy? No se näkyy, että silloin kun me oltiin siellä Koivistolla, niin... Minä muistan sellaisenkin tapauksen, kun siellä oli yksi kova tupakkamies ja sitten kun näin sain ne tupakat, ostotupakat ja muonatupakat, niin minä vaihdan sen kanssa leipää. Joo. Joo. Se on kova tupakkamies ja huono ruokana, niin joo. Minä aina annan askit sille ja sain leipää. Kyllä se oli hyvin paljon sellaista ruispuuroa syödä. Mutta työ saitte varmaan kotoa sitten vähän lisää. No sieltä tuli ja jos kuka pääsi lomaan, niin se siitä nyt on. Sitä kulttilallista vielä, niin ne oli kotkalaisia ne. Se oli Kymin Pesto. Just. Joo. Eli se oli niinku valtaosin sen nurkan korva. Se oli valtaosin siellä. Oliko siellä mitään tämmöistä mielialaongelmaa? No ei siellä nyt sen puoleen. Siellä nyt oli jo enemmän sitä eri politiikkaporukkaa. Niin meinaa just. Niin, kyllä siellä missä kuitenkin oli sanotaanko tätä punakaartia tämmöistä aika paljon. Ja ne ei varmaan ollut sotaan sitten sitäkään vähän innostuneet tai muu. No ei ainakaan ollut. Joo. Muistatteko mitään yksittäistä tapausta? No en minä sellaisia. Siellä oli yksi, kun meitä oli siinä kaksi porukkaa kahdessa kämpässä asuttiin. Niin. Yksi kirsotti jossain toisen kämpän esimies, niin sitten kun sain kävi siellä, siinä oli sit kolmas asunto, jossa oli ja se johtaja tai mikä se on. Niin. Pukseri kuitessa. Joo. Niin se Kessu sanoi, että hän aina kun se aamun siellä on se käskyjako. Niin. Hän tuli kämppään ja selitti mitä pitää tehdä ja kävi vetillä maata ja kuunteli, kun ne oikein kirotanellasti siellä vähän aikaa. Ja se on siitä, kun ne rauhoittui. Ruvettiin töihin. Joo. Että sellaista se on. Joo. No sitä sitten jatkuu jonkun matkaa sitä kulttilaiden hommaa. Sitä jatkuu niin kauan, kun siitä lähdettiin sieltä sodan loppuvaiheessa. Joo. Kun se sitten niin kuin karkuun lähdettiin. Joo. Sieltä. Joo. No olitte kuitenkin sen verran taempana, että ei ollut mitään tämmöisiä tarkka-apuja ollut. Ei ollut. Siinä oli syvärit, ne oli, siinä kohtaa oli syvärin kahta puolta. Joo. Toisella puolella venäläiset, toisella puolella. Siinä on nyt joku
En mä nyt muista, mutta jos me sanoin, että 2-3 kilometriä on sillä riittää. Että olitte niinku reilusti jo takana? Me oltiin reilusti takana. No ampuiko kuitenkin venäläisten tykitteitä? No kyllä se vähän yritti, mutta ei se saanut, ei siihen kohtaan saanut. Just. Sinne väliin tuli muistaakseen. Joo. Että kyllä se niin kuin sihtasi sinne tai ei kantanut. Joo, ja työ ammuitte harvakseltaan sitten? No me ammuttiin, jos tarvitsi. Jos ne pyyti, tulee johtuessa. Niin. Joo, muistatteko yhtään tapausta, että olisi tullut kova kiire tai olisi kovasti ammuttu? Tai... No kyllä niitä nyt sellaisia niin siellä oli, mutta... Se oli teillä... En mä nyt erikoisen. Joo. Entäs lentokoneita, häirittikö ne teitä kovasti siinä vaiheessa? No ei pahen. Te sanoitte, että olitte siihen saa siellä niin kauan kuin... Ei, se, ei mä oltukaan niin kauan. Joo. Me jouduttiin tän syvärille ylemmäs jonnekin. Joo. Ja toisen puolen syvä. Olisiko se ollut tämä Semenskin lohko sitten? Minne mentiin siltaa pitkin? Joo. Just. Oli. Oli sellainen paikka, oli. Joo. Eli tosiaan tykitkin vietiin sinne toiselle puolelle. Joo. Siellä me oltiin. Sieltä me lähdettiin siitä oikein karotteihin. Joo. Ja silloin kun te olitte siellä, niin olitte sitä pitkään, kerkisittekö olla kauan? Emme sitä muista. Joo. Oliko se jotenkin erilainen? Minä olin tuota jonkun aikaa sieltä pois. Minä olin Äänislinnassa. Minulla tuli kurkkumätä. Joo. Ja minä olin siellä jonkun aikaa ennen kuin se parantui. Joo. Silloin... Sitä kurkkumätä... Varmasti 44 talve. Joo. Sitä kurkkumätähän oli ihan epidemiaksi saakka jossain. Kyllä se oli, joo. Minkälainen tauti se on? Se on, ei se mikään rankka pote ollut, mutta että se on sellainen niin kuin, tavallaan eristetty. Että mä muistan, kun tuota, me kenttäsairaalaan joudun ja ne totes sen. Joo. Niin ne pani semmoisen lapun tähän, että hengitys. Niin. Ja sit sillä se naamassa minä sit menin Äänislinnaan. Joo. Joo. Missä päin Äänislinnassa? Oliko sulla joku erikseen? Varmaan oli ihan oma paikka. Siellä on oma paikka. Se oli tuota... En mä nyt muista sitä. Se ei ollut oikein. Oli täällä kaupungin alueella se oli. Joo. Se oli jotain tehdasaluetta, missä tää... Sillä joku parantuhan tapana. Niin. Oliko siellä paljon väkeä? No, kyllä niin siellä on. Joo. Mutta ei ollut mikään tavaton tapaus sitten saada kurkkumätä. Ei, se on siitä ilkeä, kun ne otti aina näytteet molempiin sieraimiin sekä kurku sellaisen... Puurassin päässä on pumpu. Joo. Ja sen kun ne lykkäs tuon kurkkuun, se kyllä vaan köyhin. Niin varmasti. Ja sit pit kahdet puhtaat näytteet saa. Joo. Ja minullekin kävi sillä viisi, että yhdet puhtaat näytteet, sit tuli taas basillis. Just, just. Ei muuta kuin ole siellä. Joo. Joo. No, sieltä sitten tulitte takaisin, niin oliko silloin siirtynyt tämä porukka sinne, vai olitte sitten mukana, kun se siirto tapahtui? Kyllä minä olin mukana. Just, eli te menitte varmaan takaisin sinne Kuuttilahteen sieltä Äänislinnasta. Ei se ollut, se on täällä ylempää. Just. Oliko se, nämä toiset asemat, niin oliko se maasto jotenkin erilaista, tai oliko teidän majoittumien erilaista, tai olisi teillä sielläkin jotkut rakennukset, vai olitteko teillä? Kyllä siellä varmasti oli. Joo. Jonkunlainen rakennus, missä mä olin. Just. No, oliko se sotatouhu sen viihkeämpää siellä? Ammuitteko te sielläkin vai? No, ei se nyt varmasti. Mä olin silloin aika paljon sieltä pois, kun mä pääsin. Sit mä pääsin viikon lomille sieltä. Joo. Sairaalasta sitten. Just. No, minkälainen tilanne oli silloin, kun te kävitte lomalla niin kotirintamalla 44? No eihän siellä sen kummemmin ole. Mutta 44 jo nähtiin, että ei mene enää niin hyvästi ja sakemaan tulee poispäin. Miltä se tuntuu?
Puhuttiinko siitä paljon? Ei, se on oikeastaan siellä kotiyntamalla, kun ei siellä paljon muuta ollut kuin naiset ja lapset. Mitenkäs ne pärjäsivät sitten töihin? No, jopi. Tässä on toinen kasetti, niin Mannetillissa ollaan edelleen. Ja mitenkäs, täällähän liikkuu jossain vaiheessa aika paljon niitä desantteja täällä kuulee. Niitä on, niitä ei sattunut sinne. Minun tietääkseni Pyhälöille sattunut. Täällä niitä liikkuu. Joo. Kolsilan tuolla Korpimailla aina. Joo. Tekikö ne mitään tihutöitä silloin? Vai? No ei, kyllä en tietyt jossain teki, mutta ei ainakaan siellä. Joo. Mutta varmaan siviiliväki pelkäsi niitä. Totta kai. Kun puhetta oli ja... Ei siellä, minä muistan meidän silloin kun lehmät kävi, meillä jokas lehmä silloin. Niin. Ne kävi vettässä, niin jos ne ei hyväksi, niin Eukko lähti sen naapurin semmoisen pojan kanssa etsiä, ei se naapurin naisväki mettää lähtee. Just. Ja onhan se tavallaan ymmärrettävääkin. On, niin. No, mutta siellä rintamalla niin se tiedettiin myöskin, että sota menee vähän huonosti. Ja... No niin, ja se siitä rupesi näyttämään. Joo. Lähdittekö sitten sieltä syvärin takaa niin ihan järjestyksessä vai tuliko teille äkkilähtö? Mä muistasin, että ei se ollut ihan äkkilähtö, mutta sellainen lähtö kuitenkin, että kyllä ne niin sanotut maanviljelyskoneet, niin kyllä ne seurasivat. Justus. Maataistelukone vai mikä. Niin. Tuliko teille kovasti tappiota niistä? No, jossain vaiheessa me oltiin varmasti täällä Laatokan lähellä. Joo. Tulossa poispäin. Joo. Niin ne niin paljon meitä pommitti, että kun ne on hevosvetoset tykit, niin meiltäkin meni hevoset siihen. Mä muistan yksi hevonen ja kun meni sellaiseen kuntoon, ettei siitä mitä ollut, niin yksi kalle rampui sen siihen. Joo. Tykki. Mätettiin hiekkaa suulle ja panos sisään ja siitä pitkä naru. Tänne sillan alle piiloon ja siitä. Joskus. Ei sillä sitten sen jälkeen mitään. Ei siellä tullut kuin putti siihen putkeen, mutta meni se kuitenkin mitättänyt. Joo. Oliko tämä sitten jo, nyt kun te läksitte sieltä syväriltä, niin pitikö teidän värillä pysähtyä johonkin vai olitte sitä ihan kuin? Siellä oli, me oltiin jossakin asemissa, olisiko se ollut Varpaisjärvi vai mikä? Niin. Siellä me oltiin jonkun aikaa asemissa. Joo. Ja ammuit. No kyllä siellä vissiin piti ammuit. Joo. Siellä kävi sellainenkin tapaus, että sinne tuli lentopommi upseeriteltta. Ai joo. Niin mä muistan. Joo. Ja siellä meni muutama upseeri. Joo. Miten ne, edelleen vähän kysyn sitä, sehän alkoi olla aika semmoinen sekasortoinen se tilanne sinne. Se on sellaista, minä muistan senkin, kun mä nyt Laatokkaan lähti kiertämään Sortavalan kautta ja tai niin. Nyt sieltä. Niin. Ne naapur nousi sieltä Laatokasta maihin ja joo. Meidän piti tehdä aika, olisiko se ollut Nurmoilan lentokenttä vai mikä ympärillä ei ollutkin sitten kiertämään. Joo. Vähän saksata takaisin päin ja sieltä ympäin. Oliko teillä se tykkikalusta mukana siinä vaiheessa? Ja se oli, sikäli kun sitä oli. Kyllä me varmasti saatiin sitten toinen tykkisentila, mikä räjäytettiin. Se oli niitä aikoja just, kun se pommitti meiltä. Joo. No miten se maihin nousu, niin työ vaan sitä väistitte työtä sen päin? Mä tiedätkin, ne nousi maihin sinne, mutta ne ei. Sitten kun olin pitkälle päässyt ja mä siitä kiertettiin sellainen lenkki sieltä jokin. Joo. Olisiko pari kolta erää mennyt. Joo. Mutta tosiaan siitä menosta siellä, niin
on useampi sitä kuvaillut ja olen lukenut ja näin poispäin, että se, se vetäytyminen niillä pienillä teillä ei just se, niin. Se oli aika semmoista sekasotusta. Kyllä se oli vähän sellaista. Ja siellä tuli tappioita ja jäi kalustoa ja näin pois. Kyllä, aika paljon. Onko teillä mitään semmoista yksittäistä mielikuvaa tai muistikuvaa jostain ihan, muistatteko te niitä tapahtumia ihan käytännössä? Yrittikö siellä kukaan pysäyttää sitä joukkoa tai tehdä jotain? Ei siellä varmasti sellaista ollut muuta kuin siellä. Minä en muista, että oltiin siellä asemissa silloin. Joo. Täältä noin jostain tultiin Pitkärannan. Minä muistan, kun venäläinen on tehnyt sinne asemankin. Mm-hmm. Sieltä kautta minä sitten hiljakseen vanuttiin ylös. Joo. Mutta silloin oli sitten jo aika paljon sitä semmoista harhailevaa, sanotaanko hiippariporukkaa. Kyllä sitä oli jossakin vaiheessa siellä. En muista mikä vaihe se oli, niin meiltäkin lähti aika paljon miehiä karkuun. Joo. Miten se sitten käytännössä tapahtui? Ne vaan jotenkin piukin? Ne jotenkin lähti sieltä vaan omia aikoja kävelemään. Joo. Että no se ei ollut sen kummemmin niinku suunniteltu tai semmoista, että se tos porukalla lähetti. Minä luulisin, että se ei se olla ainakaan isommalla porukalla. Joo. Mut kyllä se häipyi jonkun verran ja sitten jonkun ajan päästuin takaisin. Minä luistan vielä, kun minä olin asevarastohoitajana silloin. Ja joo. No kun ne lähti pois, niin minä panin sitten yhden miehen tilille ja kiväärin hukkumiseen ja se tulikin takaisin. Alkoi kiroilemaan minulle, että en minä sitä kivääriä vie. Selkeää se siitä. Miten niihin suhtauduttiin, niihin hiippareihin tai tämmöisiin, jotka lähti? No kyllä ne kuulusteluun joutui, mutta en mä muista, että ensin on ainakaan tätä ammattia. No niin, mutta se oma porukka, niin eikö se tavallaan vähän korvaa? No kyllä se tietysti vähän kattoo. Niin. Pitkää. Tavallaan muut joutui sitten tekemään useamman hoitajan. Niin, niiden keho. Niin. Kyllä. Se oli siihen yhtä aikaa, se oli aika sekavaa. Joo. No upseerit ja päällystö, ne ei sitten pystyneet niinku sille hommalle oikein mitään. Minkä ne taisi, kun nukot lähtee? Niin. Tai ne on tukkoi silloin. Niin, niin. Ja kai niistä taisi lähteä sitä päällystöstäkin joku. Ehkä harventi, mutta oli niistäkin kai. Voi olla, sitä minä muistan. Minä muistan, että ei meidän puolella. Joo. No sanottiin, annettiinko teille mitään semmoista, luettiinko teille mitään madonlukua tai uhkailtiinko tai silleen, että kyllä ne uhkas silloin. Ne muistan, meillä oli yksi vänskä. Joo. Se oli jostain karkulukua. Joo. Mä muistan sen, se on vieraskielinen nimi. Niitä on kaksi veljistä. Joo. Niin kyllä siellä sitä ampumista luki. Joo. Rankas siellä, että ne ammutaan, kun tulee takaisin. Joo. Tai lähtee karkuun. Joo. Ei siellä, en minä ainakaan tiennyt, että siellä sitä ampumista. Entäs sitten toisinpäin? Paljonhan puhutaan tästä, että jos oli oikein semmoinen ilkiä upseeri tai esimies, niin niitä saattoi omatkin jopa ampua. No ei meillä siellä, ei siellä oikeastaan joutunut sellaiseen paikkaan, että niin. Siellä on Suomessa. Mutta se oli kuitenkin kai semmoinen, että semmoisesta tiedettiin ja siitä kyllä, puhuttiin. Kyllä, olen miekin kuullut. Joo. Ja minä kuullut sillä viskiä tuolla linjoissa, niin yksellain ilkiä, oliko se Kessu vai mikä, niin että ne on samat miehet. Sano. Joo, että nimeä muista. Ne mä viitti sanoa. Ai joo. No enkä varmaan muistakaan sitä. Just. Vähän. Oliko näitä jalkaväen? Oli. Just.
Että eihän se mitenkään tavatonta, kyllähän niin ei tiedetään. Se tavatonta ollut, ei se. Minä luulisin, että se on arvaa. Niin. Jos on oikein kärmissä ja johonkin, niin sekin saattaa tehdä. Joo. Niin tämä kyseinen tapaus, niin oliko siinä syvärillä jossakin? Se oli jossain siellä kannaksella. Joo, joo. Minä muistasin näin. Joo. Mutta en ole varma siitä. Joo, mutta näitähän on ihan... Sellaista huhuu kuuluu. Näitähän on ihan semmoisia niin kuin varmoja tapauksia olemassa aika paljonkin. Kyllä, niitä voi olla. No tuota, sieltä sitten tulitte poispäin ja toitte sen kaluston, minkä saitte. Tästä karkaamisesta vielä sen verran, että oliko se niin laajaa, että se niin kuin vaikutti hommien tekemisiin, että niin kuin pystyitte toimimaan? Kyllä se oikeastaan silloin yhteen aikaan, niin kyllä se oli jonkun verran. Kyllä se lähti. Joo. Monta miestä meidänkin. Just. Eli se alkoi tuntumaan jo sitten semmoiselta, että pystyykö sinne enää hoitamaan niitä töitä? No ei niin paljon. Joo. No, kyllä se tämä hoidettu tuli. Just. No minne saakka te tulitte? Pysähdyttekö te sitten sen maihinnousun jälkeen johonkin asemiin? Miten se toi nyt on? Ei mä sieltä oikeastaan vissiinkään. Mä tultiin siitä aika paljon sieltä tänne. Joo. Ympäs Laatokannen. Mie muista, että oltiin mä asemissa sen jälkeen enää, kun mä oltiin siellä. Olisiko se nyt ollut Varpaisjärvellä? Mm. Mm. Siellä mä oltiin jo. Mut ei mä kauaa siellä. Joo. Sitä mä en siitä oikein muista. Että tuota, Jumalahan mä vissiin siitä tultiin, kun mä siviiliin tultiin. Joo. Tykit ja mitä meillä on siitä vehkeitä oli, niin ne tuotiin tänne juurikoon. Just. Joo. Ja siellä teidät kotiutettiin? Sieltä meidät kotiutettiin. Joo. Luovutettiin ne. Mä muistan senkin, kun tuota yhdestä tykistä oli kiikari hukas. Ja meinasin olla kiireessä, niin asevarastossa. Silloin niin, mä muistan, kun mienetän yleensä polttaa tupakkaa. Mm. Joskus tuu poltettu. Sitten kun mä tein sitä asevarastossa luovutusta, että siinä palo puolasti tupakkaa. Kolme saakka mä kirjoitin ja siitä sain valmiin. Joo. Se löytyi kyllä se kiikarkin, siitä se on vaan eri paikka. Joo. No. Tuo olitte asevaraston hoitaja, olitteko tuo tykkimies vai mikä tuo olitte? Mä olin alikäsos. Just. Miten se tuli alikäsos? No. Tuo olitte jonkun ryhmän johtajana siinä? Ase... No... Oliko teillä ketään miehiä siinä? Olihan siinä asevarastolla muitakin? Ei siinä vissiin. Joo. Se ei ollut mikään iso varasto. Se on niitä minun niskoja. Mitä tavaraa siinä oli siinä varastossa? No siinä oli kivääriä ja siitä oli nämä tykit ja tykinammukset. Joo. Joo. Eli tämä tämmöinen... Ja muistan sellaistakin, kun ne toi siitä sinne varastolle sellaisia oikein ruosteisia kivääriä, mitä ne sieltä löysi. Joo. Niin kuin tilalle. No en mie niin totta, niin jätin ne sinne, kun lähdettiin eteen. Joo. Tulee takaisin. Ei ole meinasi joutua liviin. Ai jaa. Joku upseeri on aika pahana, että missä ne kiväärit on. Nää ruosteet. Niin. Eihän kukaan niitä olisi ruvennut enää, eikä niitä olisi saanutkaan puhuttu. Joo. Niin oliko se... Mikä siinä olisi ajatuksena, että niitä ruosteisia kivääriä? No, että tuli niin kuin täydennössä. Aha. Asemarasta. Just. No silloin, kun te luovutitte, niin jos sieltä jotain puuttu, niin miten se sitten selvitti? Pitikö niitä jostain etsiä tilalle vai? En minä muista, ei ne varmasti. Joo. Se, jos puutetta se, oli, niin oli. Se vaan se kiikari juttu minulle jäi mieleen. Joo. Sitä ei löytynytkään sieltä
tykin varastoista. Joo. Mä muistan, missä hitossa se on, mutta sitten se kuitenkin löytyi. Joo. Minä pääsin sitten siltäkin. Jollei joku sitten meidän ottaa sitä muistoksi. Ei, se on jossain toisessa paikkaa varmasti. Joo. Joo. No, ottiko ihmiset niitä aseitaan tai semmosia paljon sieltä mukaansa? No, en mietiä. Kyllä ne niitä nyt sieltä otti. Niin. Useampain mie mitään vitsi. Joo. Tai mie en ollut niin sotassa. Niin. Tuota, te ette sitten mihinkään näihin asekätkentä hommiin? Ei. Ei niistä ollut mitään. Joo. Me ollut tietoinen kai. Joo. Ja ajattelin vaan, kun te sitä asevarastoa hoiditte, niin siinä... Ei, se luovutettiin sinne juuri korteen. Sieltä päästiin siihen. Joo. No työ pääsitte taas työn reunaan kiinni heti, kun... No totta kai. Joo. Mitäs siitä? Perä on vähän kasvanut. Joo. No muistatteko työ sitä sotien jälkeisestä ajasta? Silloinhan oli tätä tämmöistä suopoa ja valpoa ja valvontakomissiota. Ja... Oli, en mä niistä mitään muista, mutta sen mä muistan, että ruoka on tiukka. Ai jaa. Joo. Silloin oli, kun miekin mettätöitä teit, niin silloin oli yhtä aikaa niitä semmosia työpakettia, missä oli kasvia ja sokeria ja tupakkaa. Joo. Niin, ja ne teet tuli. Tukkimetta suurastettua, että uskoa. Niin, varmasti. Se oli se kahvi. Mm. Ne sokerot, ne niitä muualta tahtoisivat. Joo. Ja nehän se oli hyvä lisä. Niin. Siitä on taas sellainen työjohtaja, joka tarvii tupakat ja mie siitä annan sillä. Ja mä muistan kerrankin, se tuli hakemaan meitä eukkoon kotoa, sanoi, ei hän tiedä niiden hintaa eikä mitään, niin se sanoi vaan, että anna tänne ne kyllä minä hinnan. Joo. Matka siitä. Tarpeeksi. Just. Niin. No nehän oli sitten tämmöiset tupakat ja kahvit ja näin niin kuin vähän jo vihjensittekin, niin sehän oli niin kuin käypää valuuttaa muutenkin, josta kyllä. Sillä sai vaihdettua jotain muuta, jos tarvitsee. Kyllä. Se oli kuitenkin varmaan aika semmoista niinku tiukkaa aikaa, mutta toisaalta kun oli tämmöisiä ruokahuolia ja toimeentulohuolia ja sitten piti laittaa elämä kuntoon, niin varmaan ei tarvinnut sitten murehtia niitä sotakorvauksia ja semmoisia niinkään. Ei tarvinnut. Joo. Ja omassa elämässä oli ihan riittävästi. Kyllä siinä oli ihan riittävästi ollut. Joo. No sota-aika ei jäänyt, mutta ei paljon peltoa siinä vähän oli. Joo. Olisi 2,5 hehtaaria. Joo. No rappiolle jäänyt siinä mennä aika, kun polvus niiden kanssa. Joo. Niitä vettä töistä pois. Joo. Ja kävin paloissa töissä. Just. Tuota, oliko sillä seudulla, missä te asuitte, niin tätä siirtolaisväkeä asutettavaa polvua? No kyllä siinä oli. Siinä on naapurissakin Säkkijärveltä yksi perhe. Joo. Olen sen, se on silloin semmoinen poikainen. Niillä ne sai, nyt kun ne niitä palstoja luovutte niin. Niille, ne sai mettäpalstoja, ne teki siellä mettässä töitä ja sit mie ajon ne tien viereen, jolla on hevonen. Niin tuota, se poika oli joskus ajamassa ja mie on nähnyt sen tuolla eläkeläisrettillä se pojan ja sanoi, että kyllä minä muistan, kun minä olin siellä apumiehen. Vastas. Nuor poika. Joo. Niitä tännekin kulmille tuli siinä aika paljon tuosta rajasta. Kyllä niitä tuli. Joo. Siirtolaisia oli. Mutta sen kai kaikki mielsi, että se oli ihan oikein, että niille järjestettiin sitä. No, en mä vissiin paremmin noissa. Niin. Kyllässä se periläntila. Siltä me lohkas aika paljon. Joo. Ollaan siellä nyt muita pyysyä. Eihän tietysti kukaan tuota hyvillään ole, että maita täytyy. No ei tietystikään. Mutta vielä huonompi se oli niiden tilanne, jos ei, kaikki oli. Ei, huonompa se oli. Joo. Joka oli tuota suoliskunnassa. Olisiko se ollut Vääpöllä yhden?
Niin. Se on väärä. Joo. Ja siis se siellä sotareisulla ei ollut kuin alikeosasti ja siinä on vaikea luopua sitä väärä. Ai jaa. Just, just. Nää on kuulopuheita, mutta niin. Varmasti totta. Joo. Että se mielellään käytti sitä vääpelimälvoa, että se ei siitä ollut siellä sotareisulla kuin alikeossa. Joo. Vieläkö on elävien kirjoissa? Ei oo. Just. Ei oo, se on jo paljon vanhempi. Joo. Ollut monta vuotta haussa. Joo. Oliko teillä sukulaisia sodassa? Minulla? Niin. Totta kai. Siellähän on kai. Oliko teillä veljiä monta? No, yksi veli oli 17 syntynyt. Se oli joutu olemaan sotaväkeä niin melkein koko ajan. Joo. Mutta hänkin pääsee hinnahoin sitten. Joo. Hyvästi. Se oli tuolla kaiken eteenpäin Äänisjärvi jossakin saa. Just, just. Joo. Onko hän elossa vielä? Ei. Aha. Oli tuota melkein 8 vuotta. Just. Sai syvän kohtaan. Joo. Kaatuskylän kaupan lattia. Muita veljiä, ne on nuorempia, mutta meitä on 4 veljestä. Joo. Ja no, kolmas veljäs oli sillä viisi, että kun se oli sotaväessä niin. Ennen kuin sota loppui, että se joutui, kun aloitusaika meni, niin se joutui vähän aikaa olemaan täällä. Olisiko se ollut Virolahdella jossain rannikkopuolella? Mm. Emme rauha. Just. Sitten pääsi kuoreksi hyvin ja siitä uusi. No niin. Joo. Sitä talvisodasta, niin sinähän käytiin melko lähellä jo taisteluita siinä Viipurilahden suulla, Virolahden. Ei nyt ihan Virolahdella. Joo, mutta tämä oli meistä sinne Viipurille. Niin just. Joo, että meidän kohdalla. Eikö sillä Huovarissa käynyt joku siinä loppuvaiheessa? Kyllä siellä varmasti on. Joo. Ne ei ole vaan niin mies. Joo. Nehän tuota pukkiota silloin pommitti. Ryssä lainos sitä aikaa. Joo. Olis teidän porukkaa siellä pukkiossa? No, rannikkotykistä miehiä, mutta se on toista porukkaa siellä. Just. Me oltiin mustassa maassa ja ne oli siellä. Joo. Mä muistan, kun siellä oli yksi sellainen, se on silloin tykkimestarina rankissa. Se on siellä pukkiossa, niin se tietti sinne toiseen päähän saattaa puusta 2 tykkiä. Ai joo. Ja ne siitä pommi. Joo, joo. No siinä hommaa siinäkin. On. Just. Miten, näittekö te suomalaisia lentokoneita ollenkaan silloin sodan aikana? No oikeastaan vähän. Joo. Joo. Kun en minä ollut niin tavallaan rinta. Joo. Aina vähän takaa. Joo.